Jes, eli tämän näköinen solikka. Oliko Arctic 500? Täytyy katsoa Trafista vielä se tarkka malli. 86 storyline oli, että ostettiin tää vaimon kanssa 20 vai 19 lopussa 20. Ja sehän oli ihan homevaunu. Purettiin pelleille asti ja rakennettiin kokonaan uudestaan parhaan kykymme mukaan. Tehtiin yksi juhannusreissu. Tää on vielä siis keskeneräinen, niin sanotusti. Esittelen kyllä kaikki. Yksi juhannusreissu ja sen jälkeen se on ollut meillä vierasmajana käytössä. Silloin tällöin siirretty ja viime kesänä kävi vielä toissa kesän katsastamassa. Leimaa on tämän vuoden loppuun asti. Maalattu kokonaan valkoiseksi. Myöhään kyllä syksyllä tää puoli on ihan hyvässä hapessa. Tästä on vähän, tääkin on maalattu valkoisella, laittu lakka päälle, se on vähän mennyt tollaseksi kuvioksi auringossa. Ja sitä toisella puolella, niin tässä on vissiin, kun me ollaan tehty pohjatöitä, niin varsinkin tuo alareuna ja sitten tästä kohtaa, niin tässä on vissiin ne vanhat butulimassat, mitkä tähän on ollut sotkeutunut, ne pohjatöitä on niin ollut huonosti, koska se on hilseydyt tosta. Siellähän se vanha solikan maali. Siinä on luja 7 peltikattomaali päällä. Muulta osilta se on niinku ihan ok, kuntoinen. Joo, ja vuoden 86, että on ihan turha hakea mitään uutta. Että on pientä kolhua ja sun muuta ja joskus ollut rytty tässä kulmassa ja jotain tämmöstä ja pientä kuprua siellä sun täällä, ettei tosiaan oo uusi. Mukaan etuboksissa, mitäköhän täällä oli? Täällä oli jotain pressua, palikoita, kolmioa, karavaanijohtoa, jotain telttapatjaa. Etutelttaa tässä ei oo kyllä, mutta näin. Sitten no ne on akryllasit, nehän on liimattu, siellä nyt pientä kosteutta näköjään kondenssi on tullut tuohon sisälle, ne kyllä haihtuu siitä, ne aina elää omaa elämäänsä. Jos haittaa, niin sitten kuivaa ne kerran ja vetää umpea tai jotain, tästä vaan antaa olla, niiden kanssa kyllä pystyy elämään. Ja tosiaan sitten kun aurinko paistaa, niin ne hyvin haihtuu siitä, että akrylitoin päästää läpi sitä kosteutta. Mitäs muuta? 4 tukijalkaa. Tää rakenne on sellainen, että kokonaan vedettiin siis pellille asti ja alustalla asti rakennusvaiheesta niin löytyy kuvia. Muutama uusi ikkuna on ostettu ja näytän kohta sisältä, mutta uudet kattoikkunat ja näin. Kaasut on otettu kokonaan pois. Meillä on erikseen mukaan saa semmosen kaasugrillikeittimen, minkä voi sitten kaasupullo voi olla tuolla sisällä mukana ja sit voi ulkona tehdä ne hommat. Tosiaan katsastettu leima vuoden loppuun, toimii, hyvä vetää perässä. Joo, eli rakenne, näissä on 30 millinen finfoami näissä sisällä. Ja seinissä 30 millinen rakenne ja lattiassa on 50 millinen styroksi. Muovimatto on sisällä ja pohja on tervattu. No siitä ehkä se voisi uusia, se on 2 vai 3 vuotta sitten tervattu. Se hengittää niin sanotusti alaspäin. Ja mennään sitten sisälle. Täällä on näitä, mä esittelen mitä pitäisi vielä viimeistellä. Tosiaan sitä maalia. Sitten tossa on ollut vanha toi mikä se on? Kaasulieden vai kaasujääkaapin ulostulo. Tuohon pitää ostaa joku peitelevy. Ne on liimattu teipattu tai laitettu kiinni. Tässä on talvisuoja vielä tuossa tuuletusaukossa tai tuossa noin päällä. Ovessa jotain tällaista pientä peitetulppaa pitää laittaa. Ja sitten en ihan tiedä, onko mun liimauksessa mennyt. Ei ole kyllä itse tässä aikana mitään haitannut, mutta tässä on pieni vinoutuma tässä ovessa. Eli näkyy tuosta alareunasta, että se on niinku täältä ihan vähän klanittaa, ottaa tiivistä kyllä kiinni, mutta täältä vähän repsottaa. Että joko se pitäisi ottaa sen melkein kiinni sieltäkin
Mutta vähän se pitäisi taivuttaa sitten ovi tai sitten vähän näitä saraneita korjaa tai jotain, mutta mulla se kyllä on ollut näin ja ei ole sinänsä haitannut eikä mitään. No sitten sisälle. Tää on täysin tehty, siis koko vaunu on tehty täysin sisältä. Tää on myös verhoiltu eli tuo solikan pöytä, se taittuu tonne alas. Siitä saa periaatteessa niinku, en muista saiko tuohon nukkumapetiä tai jotain, mutta sen saa kuitenkin tonne alas laitettua tommoseksi tasoksi. Sitten nämä vaahtomuovit on kaikki ostettu uudet ja verhoiltu ja tehty tommosesta vaimo-ompelin noin puku-ompelinen kankaasta. Sitten täällä on nämä säilytyslaatikot. Tällaiset molemmin puolin. Ne on kiinni siinä. Sitten on tää 80-senttinen yläpunkka. Tän taas paino olla, että se kestää sen 90 kiloa. Sen saa tänne ylös ja molemmin puolin kiinni tällaisilla klipseillä. Se pysyy siellä ajon aikana sitten. Sitten on tommonen tuuletusventtiili erikseen tossa kiinni. Tää on maalattu, muista nyt mikä, Tikkurilan maali sisältä, sillä täällä oli takaikkunassa kaikki verhot ja ledinvalaistukset. Sisusta on tehty keisaripuulevystä, sitä saa Bauhausista. Pitää viimeistellä, tänne voi laittaa kattolistat. Nää voi vielä silikonoida vaikka yhteen tai laittaa sen pienen liimata tuohon, saa ihan siistin sauman siihen ja lattialiston. Me ei tohon aitettu laittaa niinku ovea, mutta toki siihen saa laitettu vielä keisaripuusta vaikka niinku oven, jos haluu vessaa. Se on tapetoitu, tehty tuon näköiseksi nätiksi toi vessa. Ja tosiaan mä näytän kohta mitä puuttuu, mutta siis kaikki on ostettu valmiiksi, hanat ja kaikki ei ole vaan asennettu paikoilleen. Tää on toki tähän jo liimattu käsinpesu allas kiinni. Ja täällä on tämmöiset korikot ja hyllyt niin kuin tehty tänne. Nämä jotenkin ei tajunnut, tämä toinen 4-millisestä koivuvanerista tehty. Tää on ihan jämäkkä ovi, mutta toinen tuli tehty syyt väärinpäin, niin se kannattaa tehdä uusi. Se on tommonen noin. Sitten on uusi kompressori jääkaappi. Tätä on käytetty 2 vuorokautta. Tätä jääkaappia, ja siinä on kyllä välissä ollut toi. Eli kyllä ei ole mitenkään homehtunut tai mitään. Käytännössä se on niinku uusi. Se onkohan se 48 wattia, että jopa parilla akulla, niin pari päivää puskassa ihan jääkaappi menee hyvin. Ja sitten osalla virittää sähkövirrat sitten vaikka siihen. Sitten joo, tässä on sama homma. Toinen ovi on ihan jees ja toinen on sitten kannattaa ehkä tehdä uudet jos haluu. Listat on lähtenyt liimaukset irti tuosta muovimatosta, oliko koskaan edes kunnolla liimattukaan. Näitten styrokseja ja noita suojaa vielä noiden, en tiedä näkyykö tässä huonossa valaistuksessa nyt, mutta noiden rengaskavan päälle vielä laitettu kiinni. Tuommoista näpräiltävää löytyy. Kuka sitten tekee mitä haluaa. Tässä on vaan sängyn edessä suoja, mikä voi laittaa siistimässä. Se on vaan ihan käsittelemätön vanerilevy, jotta tavarat ei sieltä aaltottuu pois. Ja mä oon rakentanut ton rungon tohon sänkyyn. Se on 160-senttinen sänky 2 memory foam tommosella patjalla. Tulee siis kauppaan mukaan. Ja mä laitan kännykän hetkeksi pois ja mä saan ton ylös. Tää toimii tavaran säilytystilana. Toki tuohon alle voi tehdä jonkun, mistä saa helpommin, mutta mä oon tämmöisen rungon tähän tehnyt. Eli tää nousee täältä näin nikkäästi ylös. Ja tähän voi jonkun klipsin tuen laittaa, niin pääsee sitten tänne. Ja mä yritän kaivaa kuvat, mutta siis mukaan tulee kaikki mitä tähän on ostettu. Nyt on vähän huono valaistus. Tossa on autoon tämmöiset peruutuspeilit, on tonne portapottiin noita kemikaaleja, rikkakihveliä, näköjään katsastuspaperitkin, uudet Karavan
hanat ei ole vaan asennettu. Tänne on tarkoitus olla tullut tähän näin. Tää on uusi allas. On vähän sähköjohtoa, on kahvaa, on pidikettä, on toi imupumppu, uusi. Kaikki ne on nostettu. Sokeripalaa, kiinnikkeitä, kahvaa. Sitten oliko tää taas olla itse asiassa, tää oli tonne vessaan. Vessaan uusi hana paketissa. Nostaa Jyväskärää valmistava, mistä ne on nostettu palovarotinta, lisää kahvoja, jotain kilkkeitä. Kaikki kuuluu mukaan. Ja ei vaan sitten kun loppu rakentamisaika kesken ja yksi reissu, niin jäi sitten tekemättä. Sitten on lisää tiivistelistaa tonne ylös. On oven ylle tämmöstä drippilistaa, että mitä voi tuohon seinään liimaa, että vesi ei sieltä tuu. Jotain keisaripuulevyjä sun muita mukana. Vesikanisteria, tiskiharjaa, tiskiallasta, muovijuttuja ja hyttysverkkoa oveen. Tuolla takana vielä näkyy tommonen pöytä tuolla lattialla. Tuolla siihen ei tainnut olla, mutta siis siisti tommonen pöytä tuohon pihalle ja ne kuuluu kaikki. Sähköt on vedetty, mä näytän tuolta vielä sisällä ja nyt on vaan yksi, että kuka sitten laittaakaan, niin asentelee sitten paikoille mihin haluukaan noin sähköt laitella. Laitetaan tuolle puolelle hetki pieni. Ja totta kai tuolla on tässä on vaan nyt finfoamit, mutta siis ne luukut, pitää vaan saranat ruuvat tuohon kiinni. Ne on kaikki täällä mukana valmiina. Missä se nyt olikaan? Tuolla lattialla takana nuo tuuletusluukut. Ne on kanssa maalattu. Ja verhot sivun tän näköinen juttu. Sitten mä oon tämmösen Trotekin. Tää on niin kuin ilmalämpöpumppu standalone. Eli tässä on viilennys ja jäähdytys. Siis viilennys ja myös lämmitys. Muistan, että tehoja oli 1,6 kilowattia, jäähdytys 1,3 vai mitä oli. Tätä on käyttänyt tässä näin, jos on niin kuin mennyt pakkasen puolelle, niin sit pystyy tolla. Mä oon ajatellut sen silleen, että jos mä sitä taas laittaisin, niin mä tohon laittaisin tai sitten seinään sen ulostuloputken. Mut nyt mulla on ollut vaan finfoamin palasessa se letku mennyt tohon niin kuin ulos kiinni. No sitten tähän vaunuun on asennettu Devin 1800 wattia vai 1300 wattia. Mutta siis lattialämmityskaapeli menee kokonaan täällä paitsi jääkaapin alla. Ja sen termari on tässä. Ja on ajatellut, että sen tähän upottaisin ja kiinnittäisin. Ja mutta nyt se on toiminut tälleen näin. Eli sitten ton lattian saa niin lämmössä, se riittää varmaan 0 asti tässä vaunussa. Ehkä sinne 5 asti, jos on se lattialämmitys. Sitten sen jälkeen on tarvinnut käyttää tuo lisälämpöä, josta se yksin ollut. Ihan mitä vaan. Täällä on sitten löytyy akkulaturi, sähkömittarit seinässä, pääsulakkeet ja toi sisääntulo. Ja täältä sitten voi jokainen vetää sähköt minne haluat. Nyt täältä on vedetty vaan toi yksi tuplapistorasia ja tossa on yksi pistorasia. Ja sitten defa oli tarkoitus tähän ylös laittaa, että ihan miten jokainen haluaa tehdä sen. Kattoluukut ostettiin uudet. Näissä on siis tuuletusominaisuudet, että saa näin auki 2 vaiheeseen. Sitten lisäksi on toi pimennys, saa kokonaan pimeäksi. Ja sitten saa vielä silleen, että on hyttysverkot näissä. Tässä on yksi, tässä näin. Ja sitten yksi on täällä vessassa. Eli tämän näköinen, ja toki vastaan mielellään kysymyksiin, mitä tulee. Jos mä nyt tän itse viimeistelisin, niin ai niin, ja sitten meillä tulee, vielä unohtui sanoa,
Tausta LED oli tarkoitus, että mä olin ajatellut näihin listoihin, mitkä tänne asennettiin, että joko tänne alapuolelle tai sitten tähän vielä laittaa semmoinen lista eteen kiertämään, niin tänne on noin LED-valot, että saa semmoiset kohdevalaistukset tai taustavalaistukset tonne taakse. Ne on kaikki kanssa ostettu valmiiksi, että saa sitten valaistusta niin kuin vaunuun. Ennen kuin me koivuvanerit, tänne 4mm koivuvaneri on tässä sisällä, ja ennen kuin me ne tänne asennettiin, niin me tuolla, en muista sen Novitrove, mikä se oli, mutta semmoisella homeen käsittelyestoaineella se niin kuin rakennettiin. Ja Finfoamihan ei kerää vettä toki styroksilattiassa niin kuin kerää, mutta rakenteesta yritettiin tehdä sellainen, että kestäisi sitten kuitenkin. Tosiaan, hanat, vesijärjestelmä, letkut tuolta miten sit halukaan, sähköt paikoilleen, ehostusta, laittaa vähän tonne, vähän kahvaa, miettii mitä tekee ilmastointilaitteelle, katsoo laittaako siihen ovea vai ei. Ja niin, ehkä nämä vanerit, nämä ovet tästä uudeksi, jos haluaa vähän listaa kiinni. Aika pitkälti se siinä on ja menoksi. Mielestäni ihan toimiva paketti ja pistää kyssäreitä tulemaan. Eiköhän tää video aika hyvin vastaa kaikkiin kysymyksiin ainakaan, ettei ihan turhan tarvitse paikan päälle ajella kattelemaan. Sellainen. Katsotaan vielä tuolta takaa. Yhdet avaimet on tosiaan vaan että sitten täytyy toinen teettää, jos haluaa teettää. Ja kierrätään nyt vielä täältä läpi, niin tollanen pohjasta alta. En tiedä näkyykö, se on siisti. Runkoilee, se on tosiaan tervattu toi pohja ja uusi terva sinne voisi laittaa. Toki tää on nyt, joo, nämä listat ja jostain näistä vähän, tiedätkö, on tätä maalia myöskin lähtenyt näistä listoista, ketä haittaa, niin sitten maalaa. Sikan putuilit on kaikissa ikkunoissa täällä tiivistetty. Näistä taisi olla, se on kumilista alla, siinä on vyrtin putuilit, mitkä ajan kanssa jonkun verran kovettuu. Ne voisi ehkä jossain kohtaa vaihtaa, ainakin huoltaa, sitten jos kunnolla pitää taivasalla ja talvella jossain ilman pressua, niin on varmasti niin kuin hyvä vaihtaa ja tiivistellä vielä ne. Ja sellainen peli. Jes, eiköhän tässä ollut tarpeeksi höpinää. No vielä näytän ton, eli tällä puolella on kiinteä ikkuna, sun muuta. Ja mutta sitten täällä tosiaan täällä on tämmönen avattava ikkuna. Että sit tää aukeaa sitten ihan saa kokonaan auki. Ja siellä on uudet tiivisteet välissä. Se oli vähän nafti, sen takia sen tolleen, mutta se pitää tosi hyvin kaikkea. Ei ole mitään vesihommia eikä mitään, vaan se on kyllä niin paljon putulia sinne laitettu, että se pysyy kyllä. Ja sitten mukaan tulee vielä toi Caravanerin jatkojohto adaptereille. Oliko tää 10 metriä vai mitä paksu johto ja sellainen. Hyvä. Noniin, jes, siinä oli kaikki.